La. Tai tässä. Aulata. Mulla on about 8 sekuntia viivettä, että ei ole huono. Ei todellakaan huono, jos se vaan 8 sekuntia. Se on huomattavasti parempi jo mitä viimeksi, mutta mennäänpä tästä välistä äkkiä. Pistetäänpä se ovikin peräs. Pääseekö täältä mistään välistä? Ei. Okei. Joten mitä minua tämä niin kuin nyt auttoi? Tuon alle tosiaan. That fucking gummy bear. Mutta niin, tuosta viivestä, että yleensä se oli 15-20 sekuntia, mutta nyt jos se on alle 10 sekunnin viive, niin my goodness, that's cool. Emme ota kaksimielisesti, ei. Mikä? My family. My happy family, yeah. Evelyn. Maybe it's Evelyn. Maybe she's batshit crazy. Maybe. Täällä ei oo mitään. Oliko toi lappu muuten aikaisemmin tossa? En tiedä, saattoi missata, mutta jos ei se ollut aikaisemmin, niin... No niinpä niin. Äläkä sinäkään nouse ylös siitä. Jumpscare! Nope. Ei vielä. Okei. Ehkä täällä. Pistä äkkiä uikin. Se on vielä mitään säikäytyksiä tai uusia vihollisia laittanut, mikä on omituista. Onko mä tämänkin kahtunut? Joo, kahtunut. Evelyn on Volbeatin laulu. Hei, niin muuten on! Herra, ja niin muuten on! Täälläkään ei ole mitään uutta, ei. Siellä olisi käppi, jos haluaa laittaa päähän, joo. Mutta nyt se niinku antoi sen vinkin, että tietää mihin suuntaan suurin piirtein mennä. Ja tämä oli tosiaan tämä muumioitunut pikkunen ruumis täällä, niin uff. I mean, what the fuck? Oliko... Ketään kotona tullut nyt tänne? Ehkä ei. Nope. Elikkä nopein reitti olisi gallerian kautta. Ainakin sinällään turvallisempi, koska vähemmän niitä ötököitä, jotka voi pureskella. Okei. Niin ei sen takia rupea menettämään taas helttiä tai mitään vastaavaa. Niin menemme taas täältä ahtaasta välistä. Anteeksi, minä menen tästä välistä. Dinosauruksia, niin. Dino get ja kahvi. Koska kahvi. Joo, ei oo mitään 3 minuutin viivellä niinku silloin yksi päivä. Mitä? 3 minuutin viivekikö joskus ollut? Herra jestas. Eikö kyllähän siitä oli puhetta, että joskus oli tämmönenkin. Kahvise tiellä pitää... Niin, kahvise tuota niin... Älä huido, ota offi! Ota offi, fi. Ovi kiipperänä. Ota ohovi. Mutta niin, kahvisen tuota niin... kupiisa ei pysy. Joo, terve teille taas. Keep moving. Come on, you fucking bugs! Teekö tässä kohta pestä käjettä jotakin? Tänne se sanoo, että tulee, mutta siis what in the world? Eikä niitä samannäköisiä alueita ollut muita. Ei. My water station. Se voi olla sekin tosin nyt, kun miettii asiaa uudestaan. Kun tuonne... Näyttäis tulee mitään. Twitch pukas mulla jotain, kun päivitin, niin tiputti takasapat 10 ja 15 sekunnin välillä. No joo, ihmeellinen kyllä, että välillä tommosia noinkin pitkiä viivepiikkejä tapahtuu, että otapa nyt sitten selvää, mistä tuokin aina johtuu. Mutta se voi hyvinkin olla, että Twitch. Because Twitch. Nyt on kyllä, jos ei se täälläkään ole mitään, niin...
pieni mysteeri, mitä sä haluat, että minä teen. What? Tuliko meillä siitä jotain memoa? Eikö se on ton laittanut? Kyllä siitä memoa pitäisi tulla. Kai? Ei, koska nämä on näitä aikaisempia ihan alusta. Ilmeeni kun puzzle! Altari! Joo! Greenhouse on myöskin kyllä tutkittu. Täälläkään ei oo mitään uutta. Joo. No sitten... ehkä kokeilemaan, olisiko se yksi uusi alue auennut siellä... Mikä se nyt on nimeltä? No niin, justiisa. Mene nyt siitä ovesta tollololololololo perhä. Please. For fuck's sake. Eikä se nyt voi... Kellarikaan ollut. En tiedä. Eikö mä kävin siellä kahtoa, eikä siellä ollut mitään. Harmi, että ei ole tullut mitään lihamyllyjä vastaan, niin ei ole päässyt heittää kätilöihin referenssiä. No ei ole vielä tullut, myönnetään. Tai ehkäpä semmonen... voi tulla. Who knows? Kenen nenä? What? Mutta... mielipide rommirusina jäätelö. Aivan loistavaa, siis oikeesti aivan... Hemmetin hyvä, ei sitä en pääse mihinkään. Se on ihan hyvä. Se on kuule pojat ja hyvää. Mutta niin, mä arvoisin miettiä, että olisiko tämä alue nyt ehkä jostain syystä auki. Se on auki. Select an item to use. I don't have anything. Mä tarvitsen siis oletettavasti kaksi semmoista eri väristä korttia tähän, tai jotain edelleen korjata, tai jotain. Ihan hyvä. Suosikkia löytyy pakastimesta. What in the world? Koska tuo menee takaisin tuonne greenhouseen, siellä ei ollut mitään uusia alueita. Tuolla oli joka ikinen ovi tutkittu. My god. Tuli mieleen. Mistä kautta sinne pääsin oppeita? Täältä tietenkin. Tuli mieleen, että voisiko se vihjailla siihen samaan huoneeseen, missä me oltiin, koska se on sama mallinen, mutta kartta oli vaan käännetty tarkoituksella väärinpäin. Että ensimmäisenä rupeisi etsimään jotakin muuta aluetta. Sekin muuten voi olla. Se muuten voipi olla, niin se on välittömästi tutkittava myöskin tämä mahdollisuus, että voisiko se olla toi. Mutta jos ei se ole sekään, niin sitten taas loppuu ideat. Siihen asti, että tulee uusia ideoita. Tänne. Ehkä nyt pitää taas mennä sen... kumpi suunta se oli? Mössöalueen ohite, mutta no. Italialaistyylistä gelatojäätelyä aivan sairaan hyvä. Gelato, hetkinen, ja seis gelatojäätely. Italialaista. Enpä vissiin ehkä on maistanut, ainakaan tuu mieleen, että olisi. Jäätely get. Ja täälläkään kyllä mitään kiitemeitä tai vastaavia missään kyllä näe.
Siinäpä hyvä kysymys, kun sitä ei vissiin kaupassa myötä ainoastaan sieltä täältä irtojäätelön. All right. No sekin vähän selittää. Eikä ihan vähäkään. Okei, tämä alue taas. Tuonne ei. Pääseekö tuonne? Jostakin ehkä. There be something there. Ei. Okei. Tossa oli tuo. Joo, saanko nää tuota auki? Et saa tietenkin. Stay away from the summon. Mitäkö tämä... Ei sitä tarvi mihinkään, okei. Kokeillaan täällä tutkia uudestaan, että oliko täällä joku secret passage. Joku puzzle-tyli hoidettavana, että aukeaa uusi alue tai jotain. Oh, well look at that! No niin. Vau, että oli hyvin kyllä piilotettu, kun ei hoksannut kahtua edes. Minä olin jo oikeassa paikassa. Moi. Siinä on se käsi, se itemi, joka me tarvittaa. Ja siinä on viimeistään triggeri, että joku tulee meidän kimppuun sitten täällä myöhemmin stalkkaamaan, että pitää joko taistella tai paeta. Joo, kyllä. It's not rocket science. Siitäpä tuota niin, käsipäivä. Oh my god. Oh. Hyi hitto. Mikäs se sisään? Hyi saakeli. I mean look at that. Oh. Nästi. Joo. Hyi. Miksi mä haluan kääntää sille selkäni, en haluakaan. Näkyy jonkun jalat. Näin vain parin jalkoja. Ei, kramppaako? Vähän sen tota niin kramppaa. Näin vain parin jalakoja. Voi jestas. Tuo oli kyllä ihan hyvä. Nyt tuli kyllä niin kuumottava musiikki. Oli kyllä niin kuumottava musiikki suoraan headsettiin, että mä varmistan, että minä olen ladannut kyllä lataa ja varmista. Että mikä hitto piiri pieni pyörii täällä ehkä tulle. Okei, okay, let's go see. Tänne on aika äkkiä joku tehnyt piirustuksia. Taisin suututtaa jonkun pahan hengen tai jotakin. Mikä hitto? Kuulostaa niinku joku jossakin kävelle. Hyi. Vähintäänkin hyi. Hoo, milloin hypätään kattoon ja tehdään uusi reikä? Oh, god. Aamiaista se olisi ruvettava pikkuhiljaa kokkaamaan. Dodi. Aamiainen get. Joku on ovella. Ollaan kaikilla kunnon ase. Tuleepa muumireferenssejä taas. Lasken 3! Ai jysäytä. Ei, se ei ollut kyllä oikein nyt, mutta ei se haittaa. No niin. Ei mörköjä ole olemassa. Eipä! Mikä tuo sitten oli? Okei, minä jyssää tästä. Ovi auki. Avaa. Noi! Opit olemaan! Mössömiehiäpä tietenkin. No niin. Keep a cool head. Ja se alue, mistä pitää tosiaan mennä ohite, koska se on täällä mössöä. Mämmiä on kaikille. Joo, älä nytte rupia lamppu mulle aukoon päätä. Mä otan suosiolla haulikon, jos lamppukin tässä vielä rupia aukoon päätä. Fuck my life. Koska tuo alue. Oh.
tiukka käännös oikea juokse. No niin. I fucking knew it. I knew it. Huh? Nope. Nope, nope, nope. Minun ei ole pakko sua vastaan itse asiassa tapella, niin minähän lähden sitten täältä pois. Hyy, sinä ollaan piikit käjessä! Joo, joo. Moro. Ei oo pakko tapella. Ei aina oo pakko tapella. Kato, jutellaan asiasta sen kahvipäivän ääressä. Sillä lailla. Haa. Aa, kiikö. Kyllä. Veikkaus lallaa. Kiitoksia. Kiitoksia. Minä pyrin heittämään vitsiä aina kun on mahdollista ja välillä ei pysy kyllä itsekään perässä, mutta hyvä jos ne naurattaa, niin se on se pääasia. Jaha. Kuka siellä nyt tähän aikaan? Sitten taas. Hello. Yeah. I got it. Are we really gonna be able to make serum with this thing? It'll be fine. After we make it, we can get out of here. Together forever! Ei. Oottelepa siellä. Se minkä taakse jättää se edes tää löytää niin, että kun mä jätin mössön tonne, niin se on nyt niinku oven takana. Vittuilu puhelin, niinpä. Eikä hermot kestä! Joo. Eli... Now what? Waiting at the trailer, joo. Mutta kun meillä puuttuu vielä se... Niin no Zoe sanoi, että sillä on se pää, niin... Jospa se nyt tuo sen pää, minä tuon käden, tuo sinä pää. Joten lähdetäänpä äkkiä sitten vaan tältä pois. Mä voisin väittää, että se ei mene niin simppelisti kuitenkaan. En usko, että se menee niin simppelisti, että mitään muuta kuin menee. Menee ja menee, niin. Ja nyt vielä joku plot twisti varmaan tapahtuu. Pitäähän meidän se Miyakin käydä hakemassa sieltä sen hupparihemmon kynsistä, mutta siis... Olet ansainnut Robin, the grave will out the truth. What? The grave will out the truth. You can't handle the truth! No, I can't. Oleks sä nyt täällä? Se on vielä tää... No niin, justiinsa näin puhelin soi. Sitten taas... Hello? Now where the hell are you? Never mind. We only need the head, and you've got it. This is gonna help me and me, right? Hey, buddy! I thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout. It's you! And Mia are here with me. And they're keeping each other company. Oh, just my let word. Them all go! What do you need them for? Nuh-uh-uh! That's family business, Ethan! And not your concern, understand? No, but that... Oh my. Tighten a little activity I put together just for you. For me. What activity? Oh, I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. It? First step I need you to take, partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there. Fuck you. Oh, come on now. Don't be like that. You wanna have fun, don't you? No. Now, look in the fridge. What's in the box? I mean fridge. What's in the box? Ja sitten, oliko se doll? Oliko se vai miten se meni Nicolas Cagein tässä? Put the doll in the box. Menikö se nuin? En muista enää. No mitä täällä nyt on? What the fuck? What the fuck? Ihanata. Nom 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 nom. Joo. Pulp Fiction line. Oliko? Gosh darn it. Muistini. Mä pitää tsiikata taas sen, koska mä pitää tyyliin aina tsiikata. Yhden kerran minä missasin, mutta minä voin ne tsiikata nyt kahdesti, niin nyt on niin kuin, ei oo missattu enää. Joo, sillä lailla. Dinner. Meillä on täällä tota niin,
tarvitsenko mä tuota heti? Mä näitäkään kyllä näin montaa tarvi. Ja Lockpickin mielellään yhden haluaisi pitää mukana. Helttejä mulla on, mutta enkään mä nyt kahta tarvi. Tosin mulla on kyllä vielä 3 slottia, mutta Quentin Tarantino kyllä hyvä ohjaaja. On, kyllä on. Siitä ei pääse yhtään minnekään. Mutta meikäläinen ottaa tallennuksen. Ja matskut talteen. Ja sitten tulee vielä hetkeksi jatkamaan, että vielä ei uskalla, eikä malta laittaa tauolle Mars-hetkeä, mutta ei ihan vielä. Pakko kahtoa, että mitä on tulossa. Mistä tää jantteri meillä tuossa puhelimen välityksellä puhuu? Nytkö se on, niin sillekin tuli lempinimi, lainausmerkeissä lempinimi kehitetty. Se on jantteri! Jantterihan se siellä. Joo, mutta matskut talta ja tallennus. BRB. En aio lopettaa vielä striimiä. No, hell no. Tämä on auki nyt tämä sen... Se on tehnyt meille diskopileen mestan ihan selvästi. Diskopileen mesta, kyllä. Rave party get. How do I? Huh? Olisitko sä ehkä jonkun lapu edes mulle jättänyt, että mitä mun pitää tehdä? Onko tämä, mistä me ehkä tullaan ulos sitten tuolta? Onko mihin mukaan? Create the serum, get the serum ingredients from Lucas. Lucashan se oli. Luepa taas chatti välissä. Pulp Fiction, sillä oli lappu niskassa sillä päällä. Really? No perhana. Silläkö oli lappu niskassa? Minä kahtoin vaan sitä, miten... Aivoja ei näyttänyt oikeastaan olevan ollenkaan. Tai jos oli, niin ne oli siellä uuden suun sisällä tai jotakin niinku tuolla. Tää hyi hemmetti. Täällähän on, voi että. The big is waiting for you in the dissection room. Bitch! Move, bitch! Get out of the way! Joo, kiitoksia. Tämähän minä missasin ihan totaalisesti. Well, fuck my life. Dissection room oli missä? Kellari saiko ollutkin? Come on, game. Joo, tuolla. Elikkä takaisin tänne taloon. Jälleen kerran. We must go back. To the future. Great Scott. Moi. Vielä ei yhtäkkiä ketään tullut. Sitten lyhyin reitti olis. Tuon kautta. No ei sinne niin lyhyttä reittiä ole, vaikka haluaisi. On pitkän kaavan kautta mentävä kuitenkin ja tulee myös sörssönejäkin varmaan mukaan. Everything always comes back to the house. Yes. Täällä on ovi meillä niinku valmiiksi auki. No joo. Ain't this fun? Ja täällä ei oo... Täällä on valot pois. Joten nyt pitää hiippailla ja kuunnella, että... Missä suunnassa alkaa kuulua mössörssönejä? Voisin väittää, että niitä on tullut lisää. Kyllä. Lätinä kuuluu siihen malli. If you catch my meaning. Heti kun liikkuu, niin jysähtä. 13 kutia. Mieluummin ehkä näillä pyrkis. Kaukaa väistelemään ja liikkumaan paljon, niin säästellään noita haulikon kutoja kuitenkin. Jos pystytään. Nyt kuuluu kyllä ja lähellä. Nyt kuuluu kyllä omaan korvaan ja lähellä. No ei kai, jos se omaan korvaan, niin kyllä se melko lähellä sitten on. Logiikka. Voittaa tänäkin yön. Sitten pitää mennä niin tuolta ovesta, joo. Workshop sinne ei pääse, se on lukossa. Halo? Niin? Askelkin tänne päin, niin sattuu! Ja nyt. Joo. Onko siellä... Ei, siellä ei ole hiilasitemia, mutta tässä... Niin... Se väittää, että kohta joudutaan taas sen väistelemään. Joo, se on boiler room justissa. Tyttö mammaa perhana! Sinäkö täällä lätiset? Hey, mother! Joo.
Mummelihan se täällä vaan, se oli taisen tänne eksynyt. Ei sen kummempaa. Kylmän rauhallisesti sinä oot aina oottamassa. I do not trust you. Näyttää viattomalta vanhalta Pierulta, mutta se on kaikkea muuta kuin viaton vanha Pieru. Eli jos täällä ei ole mössöjä, niin mitä sinä nyt sitten päätät tehdä? Stay away. Mössömiehet on mummelin komennossa. Call it now. En mä voi ampua sitä mummoa. Mä oon yrittänyt tähdätä siihen. Ja se vähän sen niinku kertoo minusta jotain tästä pelistä itsessä, että siihen ei anneta tähdätä. Pahan alkuja juuri. Niin tai justiinsa joku... Kyllä mä voisin väittää, sekin on täällä ollut saman viruksen alaisena yhtä kauan, jos ei pidempään mitä kaikki muutkin, niin ihan varmasti sekin jossain vaiheessa joksikin muuttuu. Se on niin pakko. Se yrittää niin kuin näyttää viattomalta, hauraalta, mutta se on kaikkea muut. Okei, yllättävän rauhallisesti saatu tänne mennä. Mutta... Distinction Room. Se on muuten... Joo. Se oli se poliisisetä, joka oli otettu kiinni, kun se murhattiin, niin sitten se laitettiin tänne. Justiinsa tämän mössön vangiksi laitettiin. Fuck my life! Mitä jumalauta sinä olet? Kuole, äläkä sätki! Oh! Tuli seinästä läpi, no fucks were given, ja nyt on heltti. Mikä? Katsotaanpa kellua. Keltaisella, ei tässä mitään hoppua. Joo, uusia vihollisia. Kuulu ryminä, että mistä tulee, ja sieltähän se tuli. Nonni. What the fuck are you? Pikkongslangia poliisille. Noni. Justiisa näin. Se bossi on varmaan sitten, niin kuin JVPkin sillä arvuttelee, niin se on se... mikä sen nimi oli? Kuultiinko me sen nimi? Get your words together. Mutta kuitenkin se poliisi. What are you doing here? In the middle of the night? Answer me! Joo, sillä lailla. Heti kun mä tuosta portaikosta menin, varmasti nousee yksi tuolta ja lähtee minun perään. Tai sitten... Ei. Mutta tänne se sanoo, että mun pitää mennä. Pitäisikö meidän pestä käijät? En mä mielellään kyllä vielä pesis käsi. Ei se tainnut sanoa nimensä. Niin ei se... Joo, en mäkään muista ehkä yhtäkkiä, että... Ois tuota niin sanonut. Voi olla, että me joudutaan täällä ehkä pesseen käijät, jos... Oikee heikosti käy! Siinä se on. Prove your real man. Stick your hand down to this pig's throat. What the fuck? Miksi? Game, please. Ihan oikeastikko? Oh. There's a sickening sweet stench he's stranded. Started rotting already. No niin. Tämä on polvi, eikö? Rigor mortis must have set in. His joints are already stiff. Perhanako noi lähtee noi tekstit itsestään liian nopeaa pois, niin kerkii aina lukea sitten. Sillä lailla! Minusta tuntuu, että tämä ottaa ja nyt tulee se muodonmuutos tällä, että tästäkin tulee nyt semmonen mössömies. Sitten kun me saajaa sen kurkusta joku tavara. Elikkä toisin sanoen meidän pitää lähteä juokseen karkkuun. Jos ei näin ahtaassa tilassa saa tulla boss fightia. Se stalkkaa meitä ihan varmasti. Okei, okay, here we go! Hyi saakeli! Sorry indeed, mate. Man, that's nasty. Siellä oli snake key. Okei. Shut the fuck up! Mistä teitä puskee? Älä pukkuat.
Joo. No niin, pysyppä siinä. Pysyppä siinä. Pysy siinä. Pysy nyt saakeli siinä. Joo, kiitos. Lataa. Se otti monta osumaa päähän nämä. Come on. Please. No please, loppu se lungettaminen. Kuole nyt saakeli. Kuole nyt saakeli. Mamma, ota piirrettää. No niin, kuole nyt. Kuole! No mitä? Mitä? Mistä? Selkeä. Nyt pitää muuten... Mä voisin väittää, että haulikko kaiken varalta. Nyt mä voisin sanoa, että on hyvä aika pistää keet. Pistääpä keet ennen kuin mennään syyn. No ja run. Oh, ei tiedä mistä se tulee, niin fuck it. Fuck my life. Missasin kyllä ihan täysin, että mitä se jantteri puhuu. Lukas! Voisitko sanoa uudestaan, minulla meni aavistuksen verran ohi. Täälläkin muuten varmaan joku hyökkää meidän kimppuun ihan kohta, koska mummeli on kadonnut. Ovi, please. Ovi, please. Haa, mitähän se Luukaksella oli asia, kun se soitteli kerta. Tätä pausille siksi aika, että muistaa. No hyi, sanois muutta. Slenderman. Haa. Oh my word. Elikkä. Aapapa. Joo, juokse vain. Kannata jäädä liikaa miettiä reloadan varalta. Koska se on kaksi lisää, no niin. Olisitko sä tämän meille ehkä avannut? Ei oo. Mutta meillä on Snake! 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 Key. Snake. Tälläkään ei oo mitään uutta. Ei varmaan enää tulekaan. Joo. Mennäänpä äkkiä pois täältä. Mahdollisimman nopeaa, kun lähellä on save room, mikä täältä alueelta päästään. Äkkiä tillin tallennus. Aina varaa tallentaa! Noniin! Aina varaa ampua sinuakin päähän, sakeli! Please die! Any fucking day now. Aina on varaa ottaa paskahalvaus vastaan kuin mies. God!